Vaikka mä en oo koskaan vielä puhunut tytöille, niin mun on pakko käydä kysymässä siltä, ottaisiko se mut yökylään. Ei anteeksi, tyttö. Niin? Kuka sinä oot? Minä oon Jali-Petteri. Kuka sinä oot? Minä oon Lissu. Mitä sinä täällä teet? No minä oon karannut kotua ja mä ajan koko päivän autolla. Nyt mulla on kauheen nälkä, mä tarvisin yöpaikka. Missä sun vanhemmat on? No. Timppa, herra isä! Mitä sulla on käynyt? Missä Jari-Petteri on? Ai, miksi mun pääräin kipiä? Ai, banaani. Jari-Petteri heitti mua banaanilla. Jari-Petteri on karannut! Mitä me nytten tehdään? En mä tiedä. Onkohan naapuri Seppo nähnyt jotain? Pitäisikö meidän soittaa Jari-Petterin perään poliisit?